soisi Mineteille tuon maailmanmestaruuden kotiyleisön edessä upean Suomi 100 hengessä. Mutta nyt kilpailussa eteenpäin. Juniorisarjassa suomalaisten pahin kilpakumppani alkukilpailun jälkeen kolmantena on Venäjän Victoria, joka on useana vuonna voittanut maailmanmestaruuden. Anto Laine on tehnyt koreografian myös tähän ohjelmaan. Tatjana Perevoshikova valmentaa tätä joukkuetta. Tällä kaudella joukkue on kuitenkin joutunut antamaan periksi varsinkin suomalaiselle Minetit joukkueelle. Victorialla on hyvin omaperäinen koreografia tänä vuonna. He ovat tunnettuja näistä vahvoista musiikeista ja vahvoista koreografioista. Ehkä tänä vuonna, kun muillakin on niitä, niin he eivät niin erotu. Taitavia voimistelijoita. Synkrossa eli yhdenaikaisuudessa vielä, jos vertaa Suomen juniorijoukkueisiin, niin mielestäni Victoria ei ole ihan yhtä hyvä. Mutta monet vaikeusosat joukkueella ovat todella laadukkaita. Liikennopeus on tällä joukkueella todella hyvä ja liikkeitä on saatu koreografiaan mahtumaan todella paljon. Victoria. Alkukisassa siis kolmos sija, pisteen 18.550. Ja kyllähän me nyt toivomme, että venäläisjoukkue pysyy suomalaisten takana. Suomalaisen Minetit Elite-joukkueen suoritus on vielä näkemättä finaalin osalta. Mutta ennen kuin Suomessa tehtiin yhdistelmäjoukkue Minetit, Tampereen voimistelijat, Tapanan erä